Moi kaikki! Tässä videossa me askarellaan maalitöpötin. Sä tarvii tähän jonkun vanhan pesusienen tai vaahtomuovin palasen, tämmösiä puutikkoja, sakset ja tämmöiset sakset, millä voi leikata näitä puutikkoja, jos ne on niin paksuja, että niitä ei pysty leikkaamaan normaaleilla sakseilla. Ihan ekaksi tästä pesusienestä voi tehdä tästä, voi vaikka leikata tästä näin jonkun neliön ja sit siitä muotoilla niinku ihan minkä vaalaisen. Mä oon nyt tehnyt tän jo valmiiksi, koska siinä kestää aika kauan, niin tätä on aika vaikea muotoilla semmoiseksi täydelliseksi, mutta mä nyt tätä vielä vähän muotoilen. Nyt mä oon leikannut tästä tämmösen. Ja joo. Sitten me voidaan leikata tästä tikusta oikein kokonen. Suunnilleen tämmönen about 10 senttiä. Kuinka pitkä tää on? No, tää mun on semmonen 10 senttiä. Tää sit tästä vaan poikki. Noin. Nyt meillä on tämä tikku. Ja mä unohdin muuten sanoa alussa, että sä tarvit tähän myös jotain erikeveria, kuumaliimaa, jotain liimaa, joka pysyy hyvin. Nyt mä laitoin tämän kuumaliiman tähän tonne töpselin kiinni. Nyt mä vaan odotan, että se lämpee ja sit mä laitan tonne. Ai niin, sit tonne voi laittaa tommoseen reiän, niin se on helpompi kiinnittää. Miksi mä poiskaan? Ja sitten tää tikku vaan laitetaan sinne. Sitten jos haluu, niin tohon ympärille voi laittaa, että se pysyy paremmin. Mutta ei uppo. Tietysti siitä voi tulla vähän sottahampi. Ja sit sillä voi maalata niinku, esimerkiksi mä oon maalannut toisella töpöttimellä, minkä mä oon tehnyt, niin tän liilan osan tästä. Siitä tulee aika kiva. Noin, sitten kun tää on nyt lämmennyt, niin me voidaan laittaa tonne sisällä vähän kuumaliimaa. Ja sitten tää tikku tänne. Tästä tulee tämmönen söpötöpötin. Tänne voi siis laittaa ihan minkä vaan, jonkun jäätelötikun tai kynän, jos haluu, jos ei ole mitään semmoista, tai hammastikun, jos haluaa pienen, tai no. Sillä ei oikeastaan ole mitään väliä, sitten tätä voi vähän puristella ja katsoa. Jos se ei lähde täältä, niin sitten ei kannata laittaa tähän ympärille, mutta jos se lähtee, niin sitten kannattaa laittaa tähän ympärille sitä kuumaliimaa. Moikka! Ja kiitos kun katsoit tämän videon ja tästä tuli siis tämmönen töpötin, millä voi sitten maalata. Niin, nähdään ensi videossa.